Down. Up. Down. Got it. Have you ever had a song written about you? Yes. Several times. That was very quick. That was very, very quick. She ain't gonna lie. This is my ultimate. I was just gonna say, Leanne, how are you doing? Jeez. Oh, Leanne, this is awesome. It's like a super love song. Okay, my phone further back as the fan's blowing in my face. Hold on, Leanne, what? Right up my nose. Right up my nose. Oh, all right. I thought we were doing the big. I thought me and you were gonna do the big notes and one would go in our mouth. I don't know how your BAP suddenly came out 1,000 times. Yeah, I know. It's like these, like what I'm wearing today. Literally just covers But the on knit. stage, how did They not don't jump move. around? They're not as big as yours, babe. I'm gonna count down from 3, and I want you to lose your shit. All right? Here we go. Jessie, you do the countdown because I can't shout and it won't be epic. Okay. Chisels are good, chisels are great, chisels make you feel like you just ate, chisels are cool, get from the school, chisels! DJ. Yeah! Oh, hang on. Jesus! Oh, hang on. Our excitement right now is. Oh gosh, how did that happen? Oh god, so much. All right. Why am I stuck here? Ollie? I'm just stupid. No. Well. I'm like, yeah, no. Thank you. What is that? Right, I'm going to move that just in case we fall over it and we break my necks. I saw Jake here yesterday. You did. Causing mischief. Was he? Causing mischief, as always. He was very drunk last night, calling me at like silly o'clock in the morning. I was like, I'm trying to sleep. I have a show tomorrow. Is bonkers, aren't we? We are. You're bonkers. You don't do this, don't do that. I'm sorry, it's just the right there and I just want to touch them. I'm sorry. Okay, maybe later. Okay. So boys, after 3, loud and proud, I'd like you to try this for me. And you have to do it because it is my birthday. 1, 2, 3! Now, I did see a gentleman right there. Yes, you gave me life. Are you his friend? Well done, you did it for the boys. Baby, am I your baby? Давай снимаем вот этот весь прикол. Уже съемку отлично. In fact, Mum dancing, I think. He don't give a fuck, that man, does he? Right, that's what I'm just going to employ the George Michael and don't give a fuck. So, I'm going to do more dancing this evening. Will you just humour me and smile or just give me a nod to go bless next time I do this? Any of you come to the Progress Tour? The biggest cheer of the night, and it was so simple, was this. We should have abandoned all rehearsals and just spent an hour spinning. I'm going to take you back to 2002 right now. This song wasn't written then, but I'm going to take you there anyway. The Road to Mandalay.
Viime viikonvaihteen Eurorockia-lähetys osoitti, ettei suomalaisen rock'n'rollin tarvitse hävetä kovassakaan kansainvälisessä seurassa edellyttäen, että Hanoi Rocksit lasketaan vielä suomalaisbändiksi, sillä pojathan asuvat Lontoossa ja ovat kaataneet nuorisoa jo 3 maanosassa. Parhaimmillaan Hanoit ovat lavalla. Bändi on nimittäin varsin visuaalinen. Homma pelaa paljolti savuilla ja valoilla sekä volyymilla jopa siinä määrin, että sanoma tuppaa murtumaan äänivalliin. Te olette ainoa todella Junttilan ulkopuolella menestynyt suomalaisbändi. Minkälaisia eväitä tarvitaan, että maailmalla menestytään? Sun täytyy olla hyvä, en ole koskaan tullut mitään muita hyviä bändejä. Täällä on sellaisia remuja, jotka pitää itseään kovina jäljellä, vaikka ne on täyttä paperia. Sen mielestä on kova rundi, jos se tekee kuukauden rundi. Se ei ole edes koskaan tehnyt 5 kuukauden rundi, että se skulaa joka ilta. Ei täällä on liian heikkoa. Te asutte Englannissa ja keikkailette ympäri maapalloa. Missä määrin enää koette olevanne suomalaisia? En mä koe mitään yhtenäistä. Suomi ei auttanut mua missään vaiheessa mitään. Se tuotti vaan vaikeuksia. Mitä kauempana mä oon täältä, sitä parempi fiilis mulla on. On nasta tulla kuulemaan faneille, mutta siis tää tuotti vaan kauheasti vaikeuksia, kun me aloitettiin. Alussa meidän ekat keikat oli täysin tappelua yleisön kanssa ja taas... Jengi piti meitä huomuna sen näköisiä. Ne olisivat tulla hakkaa meidän sen takia, kun oltiin tän näköisiä. Mutta me tiedettiin, että tää on niin paljon kovempi juttu kuin niiden tyhmät junttisäpinät. Minkälainen suhde teillä on Suomeen? Se on se, että tulee tänne keikoille, meillä on fänit täällä, me tietenkin taas soittaa, meillä on vanhemmat täällä. Se on kaikki. Ehkä se merkitsee paljon niin sillä, että jos sä oot syntynyt tässä maassa. Se on nasta tulla aina käymään tällä tapaa, niin kuin soittaa fänejä ja tapaa vanhemmat ja vanhoja frendejä, mutta ei se muuten. Ennemmin mä asun Lontoossa. Pystyis kuvittelemaan, että mä muuttaisin takas Suomeen asuneena. Silloin kun mä asun täällä, niin mä en pystynyt kävelemään kadulla, kun jengi Jengi on täällä niin ahdasmielistä. Mä en tajua miksi. Mä uskon, että yksi on, että täällä on niin kylmät pitkät talvit. Sitten kesällä jengi muuttuu täällä täysin, on paljon avoimempia. Mutta vaikuttaa siltä, että kaikissa maissa, missä on tällaiset kylmät talvit, että jengi on aika ahdasmielistä. Sama niin kuin Pohjois-Jenkeissä, Kanadassa ja niin kuin Upstate New Yorkissa. Se on aika paljon ahdasmielistä. Rock'n'rollin piirissä Hanoi Rocksit edustavat raikasta elinvoimaa ja ilmiömäistä lahjakkuutta. Ei siis mikään ihme, että Hanoit noteerattiin englantilaisen Sounds-musiikkilehden lukiäänestyksessä maailman toiseksi parhaaksi rock-yhtyeeksi. Kundeilla menee siis lujaa, mutta meneekö heillä ehkä liiankin lujaa, sillä esimerkiksi bändin rumpalin kohtaloksihan koitui ylinopeus. Tämä on kiihkeä elämää siinä mielessä, että sä joudut matkustamaan joka päivä ja niin edelleen. Sulla on paljon enemmän mahdollisuuksia joutua onnettomuuksiin kuin normaalilla ihmisillä. Että kyllä se on paljon kiihkeämpää kuin normaali elämä. Mutta en ole koskaan edes tuntenut normaalia elämää. En ole koskaan tehnyt normaalia duunia. Rock'n'rollilla ei ole mitään tekemistä alkoholin ja seksiä ja huumelin kanssa. Se on muuta. Se on lehtimiestä ja muiden tyyppien keksimän juttu. Rock'n'rollilla, seksillä ja huumeilla ja alkoholilla ei ole mitään yhteistä. Eli keikan vetäminen, se on niin suuri prosessi, että siitä ei voi kännissä olla. Et sä kännissä voi olla, kun sä kuulet, että sä rundat, niin kun me runnataan joka ilta keikkuin kuukauden jälkeen, että sä pystyt vetämään sellaista. Nee, et sä pysty tekemään kaikki, jos me mukaan keikka, niin ei se tuo ainoastaan meille yleisölle huono fiilis, se tuo kaikille huono fiilis. Ei me voida mokata, ei meillä ole varaa mokata, ei kellään täällä tilossa. Se on niin monta ihmistä niin tekemässä tätä juttua, että se on, kaikki tekee paransa, että se on niin semmoinen letdown niille tyypille, että sä voit tehdä sellaista mokaa, koska kaikki niin pelin.
Entä sen jälkeen, kun tää duuni ei kiinnosta, mitä sitten? Mitä mä sen jälkeen teen vaan? Mä myyn persettä Amsterdamissa. Entä Mike? Sama. Mitäs tässä myydään molemmat persettä Amsterdamissa? Ei mä oikein saa kuvitella, mitä muuta tekisi. Joo, mutta ilmeisesti tässä kuitenkin tämän menestyksen myötä teillä on myöskin fyrkkaa siunantunut sen verran, että ihan heti tarvitsee alkaa miettiä, mitä tekee. Mulla on täällä lompakossa 30 tonnia. Mitä vaikka se 30 tonnia päällä liiput? Jos mä löydän jotain, missä mä diggaan, niin mä ostan sen. Mulla on sen verran, että mä tuun toimeen. Se on jo tarpeeksi. No, mitä te suhtaudutte politiikkaan? No mä tsiikaan, mitä tapahtuu. Mun mielestä Suomen presidentillä on kaunis tytär. Mä saadaan tulla moikkaan, se on tervetullut koska vaan. Mut ilman aviomiestä mä kuulen, että se meni naimisiin.